vähän meni useltamiseksi. Mutta Rooman tuho. Tässä on maalaus vuoden 410 Rooman hävityksestä. Tämän luennon aikajänne itse asiassa päättyy 66 vuotta myöhemmin vuoteen 476. Ja siitä me lähdetään liikenteeseen, mutta aloitan lukemalla 410-luvun alun lähdettä tässä alkuun pienen tunnelman virittymiseen. Eli olemme 410-luvun alussa. Kuka olisi voinutkaan uskoa, että Rooma, maailmanvalloitusten rakentama, olisi romahtanut ja että kansakuntien äidistä olisi tullut myös niiden hauta. Että koko idän, Egyptin ja Afrikan rannat, jotka kerran kuuluivat keisarilliselle kaupungille, olisivat täynnä Rooman palvelijoita ja että me täällä pyhässä Betlehemissä ottaisimme vastaan päivittäin miehiä ja naisia, jotka kerran olivat ylhäisiä ja rikkaita, mutta jotka ovat nyt suistuneet köyhyyteen. Me emme voi tuoda helpotusta kärsijöille, me voimme vain tuntea myötätuntoa ja yhtyä heidän kyyneliinsä. Ei kulu hetkeäkään ilman, että olisimme auttamassa väkijoukkoja ja luostarin hiljaisuus on vaihtunut vierastalon hälinäksi. Niin vaikea on tilanteemme, että meidän on suljettava ovemme tai lopetettava raamatun opiskelu. Kuka voisi ylpeillä samalla kun lännen ihmisten pako, pyhät paikat täynnä rahattomia, vaatteettomia ja haavoittuneita maanpakolaisia paljastavat avoimesti barbaarien raakuuden. Me emme voi katsella tapahtunutta ilman kyyneliä ja vaikerrusta. Kuka olisi voinut uskoa, että mahtava Rooma, huolettoman omaisuutensa turvaama, joutuisi joskus sellaisen äärimmäiseen tilanteeseen, että tarvitsisi itse suojaa, ruokaa ja vaatetusta. Ja vielä on sellaisia, jotka ovat niin kovasydämisiä ja julmia, että sen sijaan, että he osoittaisivat myötätuntoa, he repivät hajalle pakolaisten rätit ja kuormat odottaen löytävänsä kultaa heiltä, jotka ovat tuskin muuta kuin vankeja. Näin kirjoitettiin 410-luvulla, kun tieto Välimeren piirissä levisi siitä, että Rooman kaupunki oli ryöstetty, hävitetty, barbaarit olivat sen tuhonneet tai ne pelättiin. Myöhemmin toki selvisi, että itse asiassa tämä Rooman ryöstö vuonna 410 ajanlaskun alun jälkeen oli huomattavasti vähemmän tuhoisa kuin myöhemmät. Edellisen kerran Rooman kaupunki oli ryöstetty lähes 800 vuotta aikaisemmin vuonna 387 tai 390 ennen ajanlaskun alkua kelttien toimesta. 66 vuotta tästä kului ja Länsi-Rooman valtakuntaa ei ollut olemassa, mutta niin kuin tuosta tekstipätkästä selviää, niin tämä oli hirveä shokki, että tällainen tapahtui Rooman valtakunnan. Ja täällä on, no niin, pahoittelut. Noin, tässä uusi koneen niin näköjään ei automaattisesti hyväksy, mutta noin. Niin, tosiaan Rooman kaupunki ryöstettiin 410. Tuho oli paljon lievempi kuin mitä silloin pelättiin, mutta se oli valtava shokki. Noin 800 vuotta Rooma oli saanut olla hävityksiltä rauhassa. Siellä oli toki käynyt Hannibalin armeija ja 300-400-lukujen taitteessa kaupunki oli uhattu ja sen turvaksi oli jo 200-luvulla rakennettu ensimmäiset laajat linnoitukset ja niin edelleen. Mutta miten tähän oli oikeastaan niin kuin päädytty? Miten tämä oli mahdollista? Roomastahan sanottiin jo tuolla, että ikuinen Rooma, Roma eterna. Ja aikalaisille tämä näyttäytyi ihan järkyttävänä shokkina. 476, 66 vuotta myöhemmin, viimeinen Länsi-Rooman keisari Romulus Augustus syrjäytetään. Barbaaripäällikkö Odovacar hänet syrjäyttää ja kruunattaa itsensä Italian kuninkaaksi. Ja siihen katsotaan, että Länsi-Rooman historia niin kuin loppuu. Miten tämmöisen oli tullut? No, tämä on dramaattinen loppu. Ja jos katsotaan sitä, että mikä oli tilanne ollut vähän aikaisemmin, niin tässä on kartta vuodelta 395. Tämä on
pikkasen vanha kartta tekijäoikeussyistä, niin tällainen ei aivan nykytietoa vastaava. Mutta siis Rooma vuonna 395, jolloin se jaettiin, niin oli ollut lähes yhtä suuri kuin Pax Romana Rooman rauhan, Rooman suurvalta-ajan, kukoistusajan aikana. Toki jos tuota karttaa vilkastaa, niin pieniä muutoksiahan siellä oli tapahtunut. Sieltä Rooma oli menettänyt tuolta nykyisen Romanien suunnalta Dakian provinssin. Ja jos vertailukohaksi otetaan vuosi 117 ajanlaskun alun jälkeen, jolloin Rooma oli laajimmillaan, niin silloinhan Rooma ulottui tuonne Mesopotamian alueelle hetken aikaa Persianlahden rannikolle. Mutta tämä oli periaatteessa Rooma, ja tässä vaiheessa niin kuin pian jakautuva Rooma, niin tämä oli melkein yhtä suuri valtakunta, kun se oli ollut kukoistusajalla, ja paperilla tai kartalla katsottuna niin kuin valtava suurvalta. Mutta sitten tästä hetkestä menee alle 20 vuotta, niin Länsi-Rooman pääkaupunki ryöstetään, ja yhden pitkän sukupolven ajan niin ei ole enää sitä koko Länsi-Roomaakaan jäljellä. Tässä on puolestaan tämä läntisen Rooman tilanne 418. Vielä 8 vuotta Rooman valtakunnan vanhan pääkaupungin ryöstön jälkeen, niin tilanne on se, että tämä läntinen valtakunta hallitsee vielä pääosaa siitä, minkä se oli valtakunnan jaossa saanut. Täällä on joitakin poikkeuksia nähtävissä tällä kartalla. Roomalainen Britannia, kun sieltä roomalaiset ovat vetäytyneet. Tämähän oli ratkaisu, jonka Rooma teki nimenomaan hyökkäyksen uhatessa. Kun pääkaupungin haavoittuvuus oli selvillä, niin kenraali Stilicho veti Britannian legioonat puolustamaan pääkaupunkia. Rooman armeija ei enää koskaan tämän jälkeen palannut Brittein saarille. Roomalainen siviilihallinto jatkoi siellä tovin aikaa. Ei itse asiassa edes tiedä, miten se roomalainen hallinto Britanniassa niin kuin suli pois. Mutta asevoimat vedettiin suojaamaan pääkaupunkia, mutta pääosa valtakunnasta oli vielä kuitenkin keskusvallan hallinnassa pääkaupungin ryöstöstä huolimatta. No, tämä on se dramaattinen Rooman loppu. Barbaarit tulee, Rooman pääkaupunki ryöstetään, ei mene enää kauaa, niin viimeinen keisari Romulus Augustus syrjäytetään, Odovakarista tulee Italian kuningas ja homma on niin kuin siinä. Romulus Augustuksen nimestä täytyy kommentoida sen verran, että siinä on tämmöinen historia-ironiaa. Siis Augustushan oli Rooman ensimmäisen keisarin arvonimi, eli Octavianuksen, josta tuli keisari Augustus. Kun senaatti hänelle tämän arvonimen myönsi, Augustus tarkoittaa kunnia-arvoisa, joka oli Rooman ensimmäinen keisari, ja Romulushan oli tämä myyttinen Rooman perustaja. Eli Länsi-Rooman viimeinen hallitsija, niin hänen nimessä oli sekä ensimmäisen keisarin nimi että Rooman ensin perustajan nimi. Toki häntä kutsuttiin myös vähän ivalliseksi nimellä Augustulus, eli pieni Augustus, koska siinä vaiheessa, kun 476 Rooma valloitettiin, niin Rooma oli oikeastaan vain niin kuin valtakunta, joka hallitsi Italian niemimaan pääosaa ja lipareita siellä sun täällä. Ja tämä on se dramaattinen loppu. Tämä on se loppu, mikä yllätti aikalaisetkin. Kun tämä Rooman valtakunta romahtaa, niin sieltä 400-luvulta on säilynyt joukko lähteitä, mistä niin kuin välittyy semmoinen shokki siitä, että miten tässä nyt tällä tavalla kävi. Että miten tämä on niin kuin mahdollista. Toi Betlehemistä kristitty lähde kertoo niistä pakolaisista, ja Roomahan piti olla ikuinen, ja kun Roomaa ei ole, niin ei ole maailmaa. Mutta tässä tulee sellainen olennainen huomio tehtäväksi, että tämä Rooman valtakunnan tuhoutuminen ja sen läntisen osan hävitys ja muu, niin se on itse asiassa pitkä prosessi taustalla. Vaikka niin kun, tämähän on vale, mutta niihin sitä sanottu, että sammakko pitää keittää niin kylmällä vedellä, että se ei huomaa, että kiehahtaa kohta ja lähtee henki.
jos kuuman nakkaa, niin se hyppää pois. No, todellisuudessa sammakot ei kyllä keittäminen onnistu kummallakaan tavalla, mutta tämä Rooman valtakunnan tilanteessa tämä siirtymä siihen romaahukseen tapahtui pitkällä aikavälillä, ja se vanha valtakunta uskoi sen olemassaoloa ja muut, eli tilanteessa, jossa se oli koko ajan enemmän ja enemmän vaakalaudalla. Me tarkastellaan sitten laveemmin sitä, että mitä siinä niin kuin oikeastaan tapahtuu. Niin tämä Rooman valtakunnan alamäki, niin se on vuosisatojen prosessi. Pax Romana, Rooman rauha, päättyy 100-luvun lopussa tai 200-luvun alussa. Päättää sellaisen noin 200 vuoden ajan tämmöisen niin kuin syvän rauhanjakson. Mutta se Pax Romanan loppusuora on jo sellaista nitinää ja natinaa, että se imperiumi on saavuttamassa sen lakipisteen. Rooman näistä niin sanotuista hyvistä keisareista, viimeinen 5 hyvästä keisarista, Marcus Aurelius, hän hallitsee valtakuntaa toisen vuosisadan aikana lopulla tilanteessa, jossa niin kuin Rooman rajoilla jo kuohuu. Ja toisaalta kulkutaudit alkaa leviämään, mutta Rooman valtakunta itsessään on tämmöisessä niin kuin syvän rauhan tilassa. Tämä Pax Romanahan on maailmanhistoriassa niin kuin poikkeuksellinen ajanjakso näin laajalla alueella ja Euroopan historiassa vähintäänkin yhtä poikkeuksellinen, että noin 200 vuotta, miten nyt halutaan määritellä, vajat 200 vuotta laajalla alueella sitä rauhaa sisäisesti ei häiritse mikään niin kuin pitkäkestoinen vakava kriisi. Että Pax Romana aikaan kyllä käydään siinä keisarin Neron kuoleman yhteydessä esimerkiksi lyhyt sisällissota, niin sanottu 4 keisarin vuosi, mutta se suurin osa valtakunnasta saa olla rauhassa. Mutta se alkaa jo toisen vuosisadan loppupuolella tämä homma nitistä ja natista. Siellä rajoilla soditaan keisari Marcus Aurelius, tämä niin sanottu filosofikeisari ja yksi tärkeimmistä stoalaisista filosofeista säilyneiden lähteiden valossa, niin hän viettää huomattavan osan siitä hallintoajastaan ja käytännössä kuolemaansa saakka sotimalla siellä pohjoisilla rajoilla. Ja kulkutauti leviää myöskin Rooman valtakuntaan toisen vuosisadan jälkipuoliskolla, niin sanottu Antoninuksen rutto 165-180 noin, mahdollisesti iso rokko. Jotkut on kyllä arvellut, että voisi olla tuhkarokkoja, mutta todennäköisesti iso rokko leviää tuolta idästä ja tulee sotajoukkojen mukana Lähi-idän kautta länteen ja aiheuttaa suurta tuhoa. Ja tämä valtakunta ajautuu 200-luvulla hyvin vakaviin vaikeuksiin. Voisi olla, että toisenlainen historia, vähän asioita on tapahtunut eri tavalla, niin Rooman valtakunnan historia päättyisi 200-luvulle. Puhutaan niin sanottu 200-luvun kriisistä, mistä se Rooma kyllä niin kuin nousee, mutta se ei ole enää sama valtakunta, ja monet niistä vanhoista vahvuuksista on jäänyt taakse. Rooma jaetaan 395, se on lähtölaukaus läntisen Rooman valtakunnan tuholle, ja 476 tosiaan Odovacar syrjäyttää viimeisen keisarin, niin tämä prosessi kestää noin 300 vuotta. Et siinä vaiheessa, kun Roomat monella tavalla saavuttaa sen lakipisteen toisella vuosisadalla ajanlaskualun jälkeen, nyt taas, että mihin me halutaan se pistää, että onko se Marcus Aureliuksen hallituskausi tai hallintokausi, niin onko se ensimmäinen, missä mennään alaspäin, koska siinä tapahtuu jo epäonnistunut vallankaappaus ja keisari joutuu vallankaappaus on ehkä rajusti sanottu, mutta siis hän joutuu yhden vallantavoittelijan siinä sitten torjumaan ja sotimaan pohjoisrajoilla, että onko se Marcus Aurelius niin kuin ensimmäinen keisari, jonka aikana homma lähtee alaspäin vai viimeinen, milloin noustaan, mutta siitä lakipisteestä siihen Rooman ryöstöön ja viimeisen läntisen keisarin syrjäyttämiseen, niin noin 300 vuotta. Ja kyllähän tämä kuulostaa sille, että romahdus on aika dramaattisesti sanottu. Toisaalta sitten romahdusnäkemystä vastaan, tai tähän huomioitava on se, että Roomahan kokee tietynlaisen renesanssin 300-luvulla.
sotilaskeisari Diocletianus pistää ranttaliksi, uudistaa valtakuntaa, rauhoittaa tilanteen. Pienen kuohunnan jälkeen häntä seuraa Konstantinus Suuri. Mielenkiintoinen parivaljakko. Diocletianus yrittää pönkittää pakanallista Roomaa ja vanhaa Roomaa, vainoo kristittyjä ja pian siinä onkin Konstantinus Suuri. Tämä parivaljakko niin saa sen homman tosiasiallisesti vakautettua ja tulee sitten uusi suurvalta-aika. Mutta oli miten oli, niin Rooman valtakunnan tuholle ei ole semmoista niin yhtä selittävää tekijää. Jos me katsotaan niin historian tutkimuksen historiaa, niin eri aikoinahan on niin haluttu nostaa sieltä erilaisia tekijöitä, milloin se on ollut kristiusko, milloin kansainvaellukset, milloin mitäkin. Mutta voidaan sanoa, että niin kokonaisuutena kyse oli siitä, että se Rooman valtakunta ensin siltä lähtee sellainen tietyllä tavalla niin dynaaminen eteenpäin menevä vaihe, siitä tulee sellainen puolustuskannalle siirtynyt ja reagoiva valtakunta sen sijaan, että se olisi se, mikä vie sitä kehitystä eteenpäin ja toimii. Ja sitten se kyvyttömyys niin kuin selviytyä kriiseistä. Siis Roomahan käy niin sanottujen puunilaissotien aikana, Karthagoa vastaan käytyjen sotien aikana, kahdessa sodassa niin kuin todella vaikeassa tilanteessa, kertaalleen niin kuin lähes niin kuin tuhon partaalla. Se olisi olla Rooman loppu. Mutta se Rooman alkuvaiheen ja suurvalta-ajan kehityksen ja suurvaltaan nousun erittäin tärkeä tekijä, että Roomalla on ihan valtava resilienssi, että se kykenee toipumaan tappioista, jotka sen aikakauden imperiumille ja valtakunnille olleet totaalisen tuhoisia. Nämä puunilaissodat on siitä äärimmäinen esimerkki, mutta sitten tämmöinen toiminnallinen sotilainen resilienssi heikkenee. Toisaalta sitten Rooma ei myöskään pysty enää ylläpitämään itsensä entisellä tavalla, ja sitten kun me siirrytään sinne 395 Rooman jako 476, niin oikeastaan aikalaisille näyttäytyy semmoinen dramaattinen tapahtumaketju, 395 valtava valtakunta, jaetaan kahtia, siinä sitten 476 Länsi-Roomaa ei ole, niin se näyttäytyy aikalaisille todella dramaattisena muutoksena, mutta sitten kun ruvetaan katsoa sitä kokonaisuutta, niin siinä on oikeastaan sellaista pitkästä alamäestä kyse. Ja me lähdetäänkin tässä nyt liikenteeseen siihen, että ruvetaan katsoa nimenomaan tätä alamäkeä ja niitä tekijöitä, mitkä oikeastaan vaikutti siihen, että se Rooman valtakunnan selviytyminen ja jatkuminen kävi koko ajan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Mikään ei ole tietysti historiassa koskaan niin kuin väistämätöntä, mutta että Rooma olisi voinut historiansa aikana kaatua monta kertaa, ja se tarina olisi loppunut siihen, jos se olisi ollut Karthagoa vastaan, niin mitään tämmöistä suurvaltahistoriaa ei niin olisi niin kuin olemassakaan. Ehkä meidän sivistyskielemme olisi puuni, mikä olisi vaikuttanut sitten muihin kieliin, kuka tietää, mutta että Rooma horjua menee eteenpäin, ja sitten kun se tapahtuu, niin se ei ole niin iso juttu kuin mille se näyttäytyy aikalaisista. Se iso homma on se, että kun me siirrytään 200-luvulle, niin Rooma on tämmöinen kriisiytyvä valtakunta. En käy tässä nyt seuraavaksi täysin kronologisesti asioita läpi, vaan temaattisesti, ja siksi pyydän, niin kun, että kysymyksiä jos tulee, niin välittömästi vaan lopussa on mahdollisuus niihin. Käyn joitakin asioita kronologisesti läpi ja sitten semmoisia yleisiä juttuja. Mutta Rooma 200-luvulle tultaessa, niin siitä tulee tämmöinen valtakunta, mikä siirtyy hyvin vakavaan kriisin vaiheeseen. Mutta siellä taustalla on tällaisia kehityskulkuja, mitkä on nakertanut sitä valtakunnan kestävyyttä ja dynamiikkaa aikaisemmin. Ja sitten siellä on sellaisia, voisi sanoa, niin kuin peruskiviä, jotka niin kuin ei ole kestäviä. Että se homma ei toimi pitemmän päälle. Tässä on Pande Kaisar, keisarin silta. Ja tämä on roomalaisten sotavankien rakentama pato kautta silta, tämmöinen niin hydraulinen järjestelmä Etelä-Iranissa. Ja tämä 200-luku näkee sellaisia, 200-luvun aikana nähdään sellaisia tapahtumia, mitä ei ole aikaisemmin tapahtunut. Rooman keisari jää vangiksi. Rooman keisari kuolee taistelukentällä. Kokonaisia legioonia vangitaan
ja lähetetään niitä. Mervin kaupunki tai Marv, joka on nykyisen Turkmenistanin tai Turkmenistanin alueella, sinne asutetaan roomalaisia sotilaita. Sitä Rooma 200-luvulla kokee sarjan sellaisia tapahtumia, mitä ei koskaan aikaisemmin vastaavaa tapahtunut. Mutta siellä taustalla on koko joukko tämmöisiä Rooman kannalta huolestuttavia trendejä. Ja niin kuin tuossa totesin, niin tämä 100-luvun jälkipuolisko on sellainen, että siellä Rooman valtakunnan laidoilla alkaa kuohumaan, mutta yksi Rooman sellaisista vahvuuksista on se, että se pystyy ylläpitämään tämmöistä rajaa maailmassa, jossa niin kuin nykyaikaisia rajoja ei ole. Ja tämä Rooman rajavalvonta ei perustu siihen, että ne olisi oikeasti voineet valvoa kaikkialla rajaa. Roomalaiset tykkäsivät kyllä rakentaa niin kuin muureja, niin kuin esimerkiksi tämä Brittein saarten läpirakennettu muuri, mutta jos ruvetaan niin kuin nykynäkökulmasta katsoa, niin ei siellä ollut Roomalla mitään edellytyksiä niin kuin valvoa niitä kaikkia rajoja. Jos mietitään, että se ulottuu sieltä nykyisen Skotlannin rajoilta Lähi-Itään, Keski-Euroopasta Saharan laitamille, niin ei niiden alueiden valvonta ollut millään tavalla mahdollista, kun Rooman suurvalta-ajalla me puhutaan sellaisesta joukosta sotilaita ja apujoukkoja, että tämän päivän Ranskalla tai Italialla on turvallisuusjoukkoja enemmän käytössä. Tämä on sellainen hyvä vertailukohta. Jos mietitään, Roomalla oli iso armeija, kyllä 28 legioonaa apujoukkoina, se reilu 10 000, jos niin määrävahvuisia olivat, ja välillä vähän enemmän, 200-luvulla tultaan se enemmän, mutta ei näillä niin valvota tuommoista valtavaa aluetta. Siis Roomalla oli sotilaita käytössä vähemmän kuin tämän päivän Italialla tai Ranskalla on turvallisuusjoukkoja, niin kuin armeija, karabinierit, poliisi, rajavartijat, kaikki niin kuin yhteensä Italian tapauksessa esimerkiksi. Ei ne pystynyt niin kuin sitä valvomaan oikeasti. Siinä rakennettiin näitä muureja, mutta se esimerkiksi niin kuin tämä raja siellä, niin se oli ennen kaikkea symbolinen. Tässä on se Rooman raja. Mutta se perustui siihen, että nämä Rooman laita-alueet, niin Rooma oli osoittanut sen sotilaallisen ylivaltansa siellä, ja nämä Rooman naapurit tiesi sen, että okei, sen rajan yli saattaa päästä, ja hyvinkin, jos on hyvin suunniteltu hyökkäys. Germanit harrasti näitä niin kuin toistuvasti jopa aikanansa, mutta sitten kun ne germanialueet rauhoitettiin, niin tilanne oli vähän erilainen. Mutta se, että ne pääsee läpi kyllä, ne ryöstää sieltä jotain alueita, hankkii sotasaalista. Se, että millä todennäköisyydellä ne pakenee ennen kuin ne legionat tulee. Rooman tieverkosto oli tuolle aikakaudelle suorastaan niin kuin ylivertainen missään muualla, paitsi sitten Eurasian itäpäässä Kiinassa, ei ollut sellaista tieverkostoa, mikä mahdollisti Välimeren kanssa meriyhteyksillä niin kuin Rooman vihollisten näkökulmasta niin kuin lähes yliluonnollisen kyvyn keskittää joukkoja. Ja jos se kävi niin, että se raja ylitettiin, hyökkäys onnistui siellä Rooman Gallian suunnalla tällaisia oli erityisesti, niin kuin, ja sitten tämä Tonavan suunta, tällaisia tapahtui välillä, ja niin kuin Pax Romana, niin ennen tällaisia niin kuin tapahtuja siinä alkuvaiheessa ja sitten myöhemmin. Mutta sitten sä onnistut hyökkäämään, pääset pakoon, niin mitä Rooma sen jälkeen tekee, niin se vastahyökkäys on äärimmäinen. Siis roomalaiset, jos se raja ei pysynyt rauhallisena, niin se tarkoitti sitä, että siihen luotiin sellainen niin kuin sotilaallinen tyhjiö, hävitettiin ne barbaariasutukset. Nykynäkökulmasta niin kuin voisi sanoa, että jos joku heimo syyllistyi hyökkäyksen Rooman valtakuntaa onnistui siinä, niin sitä saattoi seurata niin kuin nykykielellä sanotaan kansanmurha. Rooma siis ei pystynyt vartioimaan rajoja, mutta ne hyökkäjät tiesi, että ensin pitää päästä rajaa yli, sitten pitää karata saaliin kanssa yli ja sitten toivoa parasta, että se roomalaiset ei tule perässä. Ja ne yleensä tuli. Ja tämä oli se, mikä takaisin sen Rooman rajojen rauhan sinne 200-luvulle saakka poikkeuksellisenlaista. Rooman niin kuin naapurit tiesi, että tämä oli se homma. Siellä oli toki sitten tämmöinen klienttijärjestelmä, että ne raja-alueiden niin kuin nämä hallitsijat, niiden kanssa pyrittiin olemaan yhteydessä, annettiin lahjoja ja kaikkea muuta tällaista, mutta se Rooma pystyi rakentamaan tämmöisen kauhun tasapainon sinne rajoillensa ja sitten näitä liittolaisia ja muita
hankkimaan. Lähi-itä oli tässä poikkeus, koska siellä oli sitten Parthian valtakunta ja järjestäytyneitä laajoja valtakuntia vastassa, mutta tämä Rooman rajahomma ennen kaikkea pohjoisessa perustui tähän. Etelässä vähän sama homma, mutta se Saharan suunta, siellä ei ollut semmoisia niin laajoja heimoja tai kansoja, sellaisia, mitkä olisi aiheuttanut mitään eksistentiaalista uhkaa niin roomalaisvallalle. Että nämä germaaniheimot oli isoja väkirikkaita maatalouskulttuureja, ja germaanit pystyivät pistämään isoja sotajoukkoja liikkeelle jo silloin ennen ajanlaskun alkua. Et siellä se kauhun tasapaino on. Mutta keisari Marcus Aurelius tosiaan, joka on viimeinen näistä niin sanotusta hyvistä keisareista. Siellä oli 5 keisaria, jotka josta 4 jälkimmäistä adoptoitiin. Tämähän oli järjestely, joka niin kuin Roomassa takaisin siinä Pax Romanum aikana, että sinne saadaan se pätevä tyyppi. Oli syntynyt ymmärrys siitä, että se suvussa kulkeva valta ei välttämättä ole ihan hyvä idea, kun koskaan ei tiedä, minkälainen sieltä tulee. Että se keisariksi kasvetaan tämän hallitsijan rinnalla siinä sitten, ja niin kuin on tämmöinen adoptio. Roomalaisethan oli erikoinen juttu, ja tämän päivän Italiassakin, että on mahdollista, että aikuisia voitiin adoptoida. Ja tämän päivän Italiassahan tämä on sama homma. Mutta Marcus Aurelius käy sillä tavalla, että hänen kansanhallitsijasta piti tulla keisari, niin syyllistyy vallankaappausyritykseen, mitä ilmeisemmin sen perusteella, että hän uskoo, että Marcus Aurelius on kuollut, julistautuu keisariksi, ettei tule mitään epävakautta. Ja sehän on kapina, kun keisari oli hengissä. Ja lopputulema on se, että Marcus Aurelius, filosofi, keisari, niin hänen seuraajansa on poikansa Commodus, josta alkaakin sitten alamäki monellakin tavalla. Mutta tämä Rooman valtakunta, siinä on niin paljon sitä inertiaa, toimivaa virkamieskoneistoa ja hallintoa, että se vielä siitä yhdestä kelvottomasta keisarista selviää. Mutta Marcus Aureliuksen aikakaudella tosiaan leviää tämä niin sanottu Antoninuksen rutto, joka perustuu tähän hallitsijasuvun nimeen heidän aikakautensa, tai Galenoksen rutto. Galenos oli hellenistinen lääkäri, joka kuvasi tämän sairauden siinä määrin tarkasti. Galenoshan oli sitten toista tuhatta vuotta tärkeä lääketieteen auktoriteetti lännessä, että tänä päivänä uskotaan, että todennäköisesti se oli iso rokko, joka lähti leviämään. Zoonoosi, eläinperäinen sairaus, joka aiheutti todella laajaa tuhoa. Ja tämä tulee idästä, todennäköisesti Silkkitietä pitkin, ja sitten sotilaiden ja kauppayhteyksien levittämänä aiheuttaa todella laajaa tuhoa Rooman valtakunnassa. Ja tässä on nyt se niin kuin tietyllä tavalla se lakipiste. Rajoilla alkaa kuohumaan siellä pohjoisen suunnalla. Marcus Aurelius saa sodittua kyllä sen homman, että se ei niin kuin läiky sinne. Hänen aikakautensa lasketaan Pax Romanaan. Ne sodat ei vaikuta valtakunnan sydänalueelle. Ne on aika rajoittuneita. Hän kuolee jossain nykyisen Itävallan alueella. Siellä ja näin, mutta sitten kulkutauti leviää Rooman valtakuntaan, ja tämä on myös piste, missä todennäköisesti ennen tätä kulkutautia valtakunnan väkiluku saavuttaa se huippunsa, ja siinä tulee se ensimmäinen notkaus. Tämä on todella raju tauti kuolleisuuden perusteella, mitä on säilynyt kuvauksia. No, tänä päivänä me tiedetään se, että jos iso rokko leviää populaatiossa, missä ei ole mitään immuniteettia, niin kuolleisuus saattaa olla koko porukasta se 10-30%, ja siitä tulee sitten endeminen sairaus, joka jatkaa leviämistä. Mutta sitten tämä toisen vuosisadan loppu on niin kuin sellainen, että tämä talous alkaa yskimään vähitellen Rooman valtakunnassa. Tämä Marcus Aureliuksen jälkeen päättyy tämä aikakausi, jolloin niin kuin Roomalla on pitkään tällaisia niin kuin päteviä keisareita. Hänen poikansa Commodus on tämmöinen elostelija ja törsää valtionrahoista valtavat määrät ja näin. Se, että Rooma ei niin kuin kriisiydy tämän Commoduksen aikana, niin sitä pitää läjässä vahva armeija ja virkakoneisto, että se inertia vetää sitä liikenteeseen. Mutta se alkaa epävakaatumaan. Commoduksen jälkeen
niin Pretorianin kaarti, eli tämä keisarillinen henkivartiokaarti tajuaa mahtinsa, ja keisari Pertinax, joka sitten kähinöiden jälkeen nousee valtaan, niin hän käytännössä ostaa asemansa Pretorianin kaartilta. Hän haluaa palata siihen keisari Marcus Aureliuksen aikaan. Hän on hän on opettajan poika, joka isä oli vapautettu orja. Pertinax on tehnyt uraan niin kuin opettaja, virkamies, sotilas, Rooman kaupungin prefekti ja sieltä, ja niin kuin käytännössä vapautetun orjan poika nousee Rooman keisariksi, mutta Pretorianin kaarti toteaa, että niin kuin ei tähän näin, nousee kapinaan, Pertinax menee rauhoittelemaan sitä, ja Pretorianin kaarti murhaa keisarin. Ja siitä alkaa niin kuin hyvin epävakautuva vaihe, ja tuohon Marcus Aureliuksen valtakauden loppuun päättyy myöskin semmoinen aikakausi, että Rooman valtakunnassa nämä vallanvaihokset tapahtuu edes suurin piirtein hyvin pitempiä ajanjaksoja. Siellä on dynastioita vielä myöhemmin, Severusten dynastia, pohjois-afrikkalaistaustainen esimerkiksi, mutta niin kuin vallanvaihokset tulee epävakaita ja yhä useampi keisari niin kuin menettää valtansa vallankaappauksen, salamurhan, taistelukentillä kuolemisen tai jonkun muun tällaisen jälkeen. Et Marcus Aureliuksen saakka siinä on verrattain vakaa ajanjakso, ja ennen näitä adoptiokeisareita myöskin homma pääsääntöisesti menee aika siististi siinä. Tämä heikkenemiseen kytkeytyy myös, että valta-alueella alkaa kuohumaan, ja niin kun 200-luvulla tulee tämä hyvin vakava kriisi, niin tämä pirstoo tämän Rooman yhtenäisen talousjärjestelmän. Ja niin kun äkkiseltään se ei kuulosta niin kuin kauhean vakavalle jutulle, mutta tämä vie valtakunnalta paljon semmoista niin kuin taloudellista voimavaraa. Tämä Rooman valtakunnan niin kuin yhtenäinen talous, tämä oli aikanaan niin kuin historian tutkimuksen ja arkeologian niin kuin semmoinen vähän mysteeri, että muodostiko Rooma Pax Romana aikaan yhtenäisen talouden. Ja se tarkoittaa, kun vetää mutkat suuriksi, sitä, että jos jossakin tapahtuu merkittäviä muutoksia kysynnässä ja tarjonnassa, niin heijastuuko se hintoihin muualla. Ja semmoinen valtavirran näkemys oli se pitkään, että Rooma ei oikeasti laajassa mittakaavassa muodostanut yhtenäistä taloutta. Tänä päivänä me tiedetään arkeologia- ja historialliset lähteet Egyptistä erityisesti saatava ihan numerodataa hinnoista ja muista, niin me tiedetään, että se Rooma muodosti ainakin hyvin monien tärkeiden hyödykkeiden osalta niin kuin yhtenäisen markkinan. Esimerkiksi kato jollain tärkeällä viljantuotantoalueella, oli se sitten tuontisektoria, Krimillä, Egypti, Sisilia, Tunisia-akseli, aiheuttaa sen hinnan nousun niin kuin muualla. Ja toisaalta sitten se, että miten laajasti vietiin tavaraa, joka oli painoon nähden hyvin edullista. Että mitä niin kuin Brittein saarelta millaista tavaraa löytyy mikä sitten siis niin kuin Rooman jälkeen niin kuin ei kannata millään tavalla vie paikasta toiseen. Kun se systeemi sitten hajoaa 200-luvulla, niin se niin kuin pirstoutuu paikallistalouksiksi, ja se sitten näkyy siinä, että alueet ei voi enää erikoistua, mikä niin kuin heikentää sen talouden tuottavuutta ja taloudellisen toiminnan tehokkuutta. Ja mikä näkyy sitten siinä, kun paikallisesti pitää tuottaa kaikki, niin ei se ole niin kuin resurssien kannalta järkevää. Mutta esimerkiksi se Pax Romanan aikana muutama tuotantopaikka tuottaa sellaisesta niin keramiikasta suuren osan tämmöistä massatavarasta, ja ihan tavallisilta kaupungin keskiluokkalaisilta luokkaiselta väestöltä löytyy sellaisia niin kuin keramiikkaa, lyhtyjä, astioita ja muuta, jotka on niin tasokkaita, että ne on sitten tämän pirstoutuvan talousjärjestelmän aikaan niin kuin eliitin juttuja tai teknisesti niin laadukasta keramiikkaa, että sitä ei sitten valmistetakaan lähes koko keskiajan aikana ollenkaan. Että niin kuin pystytään erikoistumaan tämmöisen massatavaraan. Muutaman paikan niin kuin keramiikkatuotanto, niin se niin kuin menee sieltä Brittein saarelta roomalaisen Lähi-Itään ja Mustanmeren ympäristöön, missä sitä käytetään. Ja tämä erikoistumismahdollisuus katoaa, niin se tuo sitten siihen talouteen sellaista tehottomuutta. Ja niin tämä pirstoutuva systeemi myöskin alleviivaa sitä, että alueet alkaa olla entistä riippumattomampia, ne enemmänkin jää niin kuin huomiotta siitä keskusvallasta.
100-luvun lopulla Marcus Aurelius sotii vielä siellä niin kuin lähinnä Balkan Alpit-sektorilla, mutta sitten tämä homma alkaa leviämään ne sotiminen laajemmille alueille. Saharan suunnalta tulee painetta, paimentolaisten suunnalta 200-luvulla siellä Septimus Severus käy työntämässä Rooman etelärajaa syvälle Sahara-alueelle ja linnoittaa sitä rajaa, käy sitten sotimassa Brittein saarilla, mutta alkaa niin semmoinen tulipalojen sammuttelu siinä, että tuolla sota. Aletaan siirtymään sellaiseen, että kun nämä Marcus Aureliusta edeltävät keisarit niin kuin vietti suuren osan ja huomattava osa, suurimman osa ajasta siellä niin kuin Roomassa tai Rooman lähellä, niin aletaan olemaan niin kuin kiinni siellä sotatoimissa, sammuttelemassa tulipaloja. Marcus Aurelius oli vielä paljon Roomassa, no hänen poikansa siellä sitten elosteli ja jätti hommat suurilta osin muiden hoitoon, mutta että niin kuin keisarit alkaa olla kiinni siinä, mitä siellä rajoilla tapahtuu. Rajoilla kuohuu, idässä, Lähi-idän suunnalla dynamiikka muuttuu voimakkaasti. Ja toisaalta sitten tässä, kun on rakentunut tämmöinen valtakunta, joka on hyvin monietninen, hyvin monikielinen ja muuta, niin se ei ole myöskään niin latinalainen, niin roomalainen kuin mitä se aikaisemmin oli. Ja siinä tavallaan se vanhan roomalaisen kulttuurin dynamiikka alkaa heikkenemään. Ja sitä mukaan, kun sen Rooma hallinnollisesti hajautuu ja sotilaallisesti joutuu enemmän siihen tulipalojen sammutteluun, niin paikallisesti alkaa sitten nousta sellaista, että pitäisiköhän tässä nyt niin tehdä jotain. Ja yksi sellainen vaikutuksiltaan semmoinen, mitä ei tänä päivänä niin oikeastaan tarkkaan tiedä, koska lähdeaineisto 200-luvulta oli liian heikko, että sitten kun meillä alkaa olla taas paljon aineistoa 300-luvulla, niin tilanne on tapahtunut, mutta keisari Karakalla 212 antaa kansalaisuuden kaikille Rooman valtakunnan vapaalle väestölle, koko väestölle, ja katoo sitten tämmöinen, niin kuin, toki Rooman kansalaisuus oli jo siinä vaiheessa tullut hyvin laajojen väestöosien saavutettavaksi, mutta että siinä oli semmoinen keskeinen motivaattori niin kuin saavuttaa se Rooman kansalaisuus. Yksi seikkahan, mikä edisti varsinkin valtakunnan ja ennen kaikkea läntisissä osissa roomalaistumista ja latinalaistumista oli se, että kaikki, jotka palveli Rooman armeijan näissä apujoukoissa, legioonat siis piti muodostaa aina kansalaisista, käytännössä varustelulta ja koulutukselta nämä apujoukot saattoi olla identtisiä legionien kanssa tai sitten olla jotain paikallisia osaajia niin sanotusti, niin kuin vaikka kun batavialainen ratsuväki oli tällaista sieltä nykyisen Belgian suunnalta, Alankomaiden suunnalta ollutta porukkaa, mutta tämä asepalvelus Roomassa, niin se tarjosi apujoukkojen asepalveluskansalaisuuden. Armeijan kieli oli latinan kieli, eli kaikki käytännössä oppi sen latinan siinä. Ja tämä edisti erityisesti läntisen valtakunnan alueella tämä systeemi, että liity armeijan ja saat kansalaisuuden täyden palveluksen jälkeen, niin sitä roomalaistumista ja välitti sen latinan kielen. Sellaista latinasiirtymää ei tapahtunut niin kuin valtakunnan itäosissa sillä tavalla. Siellä toki tämä kreikan kieli ja hellenistinen kulttuuri oli niin vahvoja, mutta että tämä kansalaisuuden niin kuin tulo kaikille, Karakallan kansalaisuusedikti, niin tämä muutti sen, että se ei ollut enää sellainen palkinto, minkä saatoit saada palvelemaan Rooman valtakuntaa. Tuohon mennessä toki sitä jaettiin jo varsinkin sen Pax Romanan alkuaikoihin nähden hyvinkin hövelisti. Se ei ollut niin dramaattinen, mutta jotkut näkee sen, että se valtakunnan perusta yhdellä tavalla heikensi se, että se kansalaisuus ei ollut enää semmoinen ansaittava juttu. Että se ei ollut semmoinen, että sä oot vapautettu orja, jos elät elämisen kunniallisesti, sun lapset on kansalaisia, palvelet Roomaa armeijassa, sinusta tulee kansalainen, ja kun sä oot Rooman kansalainen, sun lapsista tulee. Jotkut on tämän nähnyt semmoisena merkittävänä tekijänä, mutta ei oikeastaan tiedä siitä. Mutta Rooma siis ajautuu hankaluuksiin, ja itse asiassa se oikeastaan romahtaa 200-luvulla ja kertaalleen. Tämä keisari Severus 235 niin murhataan, ja valtakunta suistuu tähän niin sanottuun 200-luvun kriisiin. Ja sillä aikakaudella niin muutaman kymmenen vuoden aikana, noin 50 vuotta, niin on 30 keisaria.
me ei edes kunnolla tiedetä, niin kuin, montako meidän pitäisi niin kuin laskea. Että onko jokainen vallantavoittelija niin kuin keisari, joka lyö rahaa esimerkiksi. Tämä hajoaa sellaiseen niin kuin kaaukseen, missä sotilaat alkaa tapella siitä vallasta, ja 20 vuoden kuohunnan jälkeen niin kuin Rooma jakautuu 3 tämmöiseen kilpailevaan osa-alueeseen. Mutta Rooman kulttuuri ja roomalaisuuden resilienssi näkyy siinä, että tämä valtakunta 200-luvulla tosiaan se on se Pax Romana kukoistus siinä taustalla, niin se vaikuttaa siihen, että nämä vallasta taistelijat, niin siellä ei ole mitään niin kuin separatisteja. Syntyy tämmöinen niin sanottu Gallian imperiumi, jonka ydinalue on siellä nykyinen Espanja, Ranska-alueella, niin hallinto katsoo, että hän edustaa sitä Rooman valtakuntaa, laillista Rooman hallintaa. Palmyra on tässä, eli nykyinen Syyria, äärimmäinen esimerkki. Palmyran tosiasiallinen hallitsija kuningatar Zenobia, joka on etnisesti nabatealainen, eli sukua niin kuin myöhemmille arabeille, niin jopa niin kuin Palmyran kuningatar niin esiintyy niin kuin Rooman vallan laillisena edustajana. Palmyra on hyvin pitkälle hellenisoitunut, ja Palmyran yläluokka, kauppakaupunki, niin yksi näistä mantereen Lähi-idän kautta kulkevan silkkitien näistä tärkeistä kauppakaupungeista, Palmyra, Petra, nämä niin siellä jopa tämmöinen, mikä ei millään tavalla niin nabatealainen naishallitsija, palmyralaiset katsovat, että he edustavat sitä Rooman laillista valtaa. Ja tämä niin kertoo sitä roomalaisen kulttuurin niin tietyllä tavalla resilienssistä ja miten se on niin lyönyt läpi. Että vaikka se valtakunta hajoaa, niin kaikki katsoo, että he taistelevat tämän yhtenäisen Rooman puolesta. Mutta tämä olisi voinut niin tarina päättyä sitten siihen, ja tämä sisällissotien aikakausi on avainasemassa, kun se tuhoaa nimenomaan Roomasta niitä yhtenäisiä kauppaverkostoja. Se vaihtelevasti nämä sodat tuhoaa Rooman tärkeitä kaupunkeja, vaikka niin kuin tässä vaiheessa Rooman kaupunki itsessään kyllä välttää tuhot, mutta sitä aletaan linnoittamaan. Ja niin kuin valtakunnassa kuohuu. Tietyllä tavalla onnettomuudessa on se, että tämä 200-luvulla myös siellä idässä tapahtuu asioita. Parthia, Rooman vanha haastaja, nykyisen Iranin alueella kutakuinkin Sion valtakunta. Siellä parthialaisten valtakunta ajautuu myöskin kaaukseen, ja persialaiset palaa taas vuosisatojen tauon jälkeen johtavaan asemaan. Siellä se Lähi-itä on niin kuin oma juttunsa, paitsi 200-luvulla alkaa sekin läikkyä sieltä sitten niin kuin rajojen yli, mutta tämä Roomalla on vaikeuksia. 200-luvulla myöskin tämä Rooma menettää Dakian provinssin, joka on kutakuinkin siellä nykyisen Romanian suunnalla oleva alue. Tämä Dakia on siinä mielessä merkittävät, tuossa itse asiassa olen kirjoittanut väärin, olivat valtakunnan merkittävimmät kultakaivokset. Ei ollut ihan merkittävimmät, mutta tuossa vaiheessa hyvin tärkeät, koska samaan aikaan Espanjan kullantuotanto heikkeni. Rooma menettää siellä tärkeä alue. Me tietää, että keisari, joka teki päätöksen siitä, että vetäydytään Dakiasta, niin tämän piti olla väliaikainen ratkaisu. Rooman tämä alamäki on, siellä on aika paljon tämmöisiä väliaikaisia ratkaisuja. Dakiasta vetäydyttiin, sen provinssin tai Tonavan takaisten alueiden puolustus siis oli hyvin vaikeaa. Siellä on vuoristoalueet ja sitten Tonava, minkä taakse on vaikea projisoida sitä voimaa niin sanotusti, niin sinne piti palata. Dakia hylättiin 270-luvun alussa, vuotta en edes tiedä, mutta sinne jää Rooman valtakunnan tärkeitä kultakaivoksia. Gootit saapuu peliin näihin aikoihin sitten siellä. Samalla kun Rooma hajoaa sisäisesti, niin nyt se katoaa se kauhun tasapaino rajavalvonnassa. Tämä 200-luku on semmoinen, että sen aikana alkaa tulla hyökkäyksiä sieltä. Itse asiassa hämmentävän kauan, niin kuin paikoin, niin kuin vuosikymmeniä, nämä Rooman entiset viholliset, jotka Rooman pelossa olleet rauhassa, katselee, että ei tässä tehdä mitään. Mutta sitten kun alkaa tulla niitä hyökkäyksiä,
mitkä onnistuu, joukkoja ei saa kiinni, Rooman armeilta ei tulekaan sitä vastahyökkäystä. Niin sitten ne alkaa käymään koko ajan rohkeammaksi ja rohkeammaksi. Merirosvot Mustalla merellä, pian sitten myöskin Välimeren suunnalla, pohjoisen suunnalta, Balkanin suuntaan on semmoinen haavoittuva sektori, niin Rooman valtakunnan puolustuksessa, kun ei pystytä pitämään sitä vuoristo-jokirajaa hallussa, Ateenaan isketään 267. Jos nyt saatan puhua potaskaa, Kreikan historia ei ole itselleni niin tuttua, mutta mielikuvani on se, että kun Ateena liitetään Roomaan, niin se edellinen kerta, kun Ateena todenteolla niin kärsii sotatoimista, on tämä persialaissotien tapahtumat, eli mennään semmoiset 700 vuotta taaksepäin. Ateena ryöstetään. Ja tämä Rooman kyky ylläpitää sitä rajaturvallisuutta pohjoisessa romahtaa. Ja samaan aikaan nämä kulkutaudit leviää valtakunnassa. Toki nämä kulkutaudit pääsääntöisesti iskee myöskin Rooman vastustajiin, mutta kun Rooma edelleenkin kuitenkin on nämä laajat kauppaverkostot, tiheä kaupunkiasutus, niin suhteessa kärsii paljon enemmän kuin esimerkiksi nämä eri germaaniheimot. Ja vaikka se alkaa sitten tämä epävakaa ajanjakso 280-luvulla jää taakse, niin Rooma ei missään vaiheessa saavuta sellaista poliittista vakautta, ei pysty rakentamaan enää yhtenäistä talousjärjestelmää. Monin paikoin 200-luvun lopulla meillä on vahvoja viitteitä siitä, että rahatalouskaan ei ole enää entisessä voimassa. Keisari Diokletianus, kun niin alkaa järjestellä taloutta ja muuta, niin me tiedetään, että siinä vaiheessa jo niin kuin luontaisverot on tehneet paluunsa, jota valtakunta ei ole aikoihin laissa mitassa edes kerännytkään. Siis siinä menee tässä rytinässä menee yhtenäinen talous, rahatalous ja monet muut. Ja tässä on 200-luvun puolessa välissä historioitsija Herodianuksen kirjoittama kommentti omasta ajastaan. Koskaan ei ole ollut tämänkaltaisia maanjäristyksiä, ruttoja tai yksinvaltioita ja keisareita, joiden urat olivat näin yllättäviä, jollaisia ei aiemmin ole kirjoitettu. Eräät heistä hallitsivat melko kauan, joidenkin valta oli vain tilapäistä. Eräät hädintuskin ylsivät asemansa ja ohikiitävän kunnian, kun heidät jo syrjäytettiin. 60 vuoden aikana Rooman valtakunnan oli enemmän hallitsijoita kuin mitä vuoden olisivat suoneet. Ja tämä oli niin kuin katastrofaalinen ajanjakso, josta tämän Rooman selviytyminen on jo itsessään niin kuin aika hämmästyttävä juttu, että tähän se homma ei niin kuin kaatunut. Ja mainitsin sen, että tämä Rooman valtakunta niin kuin jakautui 270-luvun alussa. Tämä oli se ajan hetki myöskin, milloin roomalaiset menetti se Daakian alueen, siellä kultakaivoksineen ja kohtuullisen väkirikastakin aluetta. Ja tämä Rooman onni oli sitten se, että tämä valtakunta hajosi kyllä, mutta nämä kaikki katsoivat, että sen sijaan, että tässä yritetään itsenäistyä tai muuta, niin kaikki edustavat sitä laillista Rooman valtaa. Ja tästä tämä vielä kokoontuu. Mutta sitten siellä idässä tapahtui asioita. Roomallehan oli ollut sieltä tasavallan loppusuoralta alkaen monelle roomalaiselle sotapäällikölle oli ollut semmoinen niin kuin ajatus siitä, että haluaa Aleksanterin suuren jalanjäljille. Vallottaa sen Persian valtakunnan, jonka seuraajana ensin oli Seleukidien hallitsijasuku, jotka oli siis näitä Persian makedonialaistaustaisia hallitsijoita, jotka hallitsi todella valtavaa valtakuntaa niin kuin nykyisen Lähi-idän alueelta Intian niemimaalle, nykyisen Afganistanin koillisosiin sinne noin 200 kilometrin päähän nykyisen Kiinan rajasta. Siellä oli Kaukasin näistä kreikkalaisista siirtokuntakaupungeista. Nyt en muista sen kreikkalaista nimeä, mutta nykynimi sille rauniolle Aihanum ja Neitokuu tai jotain sellaista persiaksi. Ja niin kuin valtavaa Seleukidien valtakuntaa seurasi sitten Parthia, joka palautti tämän Iranin kautta Persian vallan taas sitten niin kuin iranilaiselle kansalle, mutta nämä parthialaiset oli tämmöinen paimentolaiskansa. Parthialaisia
parthialaisten valtakuntaa sitten roomalaiset lähti vallottamaan. Siellä kävi Marcus Antonius, Julius Caesarin sotapäällikkö, siellä kävi Crassus, Rooman valtakunnan yksi rikkaimmista miehistä, joka kuulemma sai kultaa kurkkuunsa kuoli. Nämä Parthia oli sellainen, mikä roomalaiset olisivat halunneet vallottaa. Julius Caesar valmisteli ennen salamurhaansa niin myöskin Parthian sparkkia. Roomalaisilla oli semmoinen niin kuin ajatus siitä, että he seuraa Aleksanterin suuren jalanjälkeä ja menee sinne Intiaan saakka. Intia oli roomalaisille tuttu juttu, koska sieltä Egyptin kautta, Punaisen meren kautta käytiin laajaa kauppaa sinne Intian valtameren suuntaan. 3-numeroinen määrä laivoja kulki siis sieltä roomalaisesta Egyptistä Sri Lankaan ja Intian valtamerelle. Ja me tiedetään ei-roomalaisista lähteistä, että nämä roomalaiset tai kreikkalaiset kauppiat kulki hyvin kaukana idässä. Ja yksi kiinalainen lähdekin kertoo siitä, että joonialaisia kauppiaita tuli jonnekin, emme ihan tarkalleen tiedä minne, nykyisen Vietnamin tai Etelä-Kiinan alueelle. Kiinalaiset kutsuu kaikkia eurooppalaisia joonialaisiksi, tai jauna taisi olla se kiinalainen termi, koska ensimmäiset, joita he kohtasi, niin oli kreikkalaisia, ja ne oli kreikkalaisia Joonian alueelta ja kutsuvat itseään joonialaisiksi, niin kaikista eurooppalaisista tuli sitten joonialaisia kiinalaisessa maailmassa. Ihan sama kuin se, miksi Persiasta tuli Persia, oli se, että kun kreikkalaiset törmäsi heihin ensimmäisen kerran, niin Persian valtakunnan, Iranin valtakunnan johtava etninen ryhmä oli persialaiset, vaikka se oli jo silloin monietninen valtio. Mutta tosiaan roomalaisilla oli nämä idän haaveet ja toiveet ja koko joukko sotapäälliköitä sieltä myöhäisestä tasavallan-ajasta, Crassus ja Marcus Antonius ennen kaikkea, niin teki niitä reissuja ja se Julius Caesar olisi halunnut sinne ja keisarin ajalle sinne itään halutaan lähteä. Mutta siinä kävi sillä tavalla, että nämä parthialaiset ajautuivat sisäiseen välien selvittelyyn ja sieltä Persian sydänalueelta, nykyisen Iranin Farsin provinssin alueelta, Fars, se on vain arabisoitunut nimitys Pars-sanalle, eli Persia. Sieltä nousee tämmöinen Sasanin suvun dynastia, yksi näistä Parthian valtakunnan vasallikuninkaista, niin nousee kapina ja nämä syrjäyttää verrattain nopeasti tämän parthialaisvallan. Ja tämä Rooman näkökulmasta tämä idän homma on siinä mielessä ikävä, että tämä Parthia oli, niin kuin, tämä on tietysti pikkusen anakronistista todeta, koska feodalismi sellaisena, miten me se ymmärretään, niin se on niin kuin eurooppalainen ja keskiaikainen niin kuin, järjestelmä, mutta tämä Parthia oli valtio, joka oli monella tavalla feodaalinen. Et siellä oli se hallitsija, joka oli ominut tämän vanhan Akemenidien hallitsija-arvonimen kuninkainen kuningas Shahanshah Persiaksi, ja nämä parthialaiset myös sinne noin keisarin Neron aikakaudelle niin kuin esiintyvät myös näiden makedonialaisten Seleukidien jatkajina siinä määrin, että rahoihin lyöttiin nimet ja muut kreikaksi, kreikkalaisilla kirjaimilla, eli he otti sieltä sen Akemenidien niin kuin historian, vanhan Persian valtakunnan ja sitten tämän Aleksanterin suuren perinnön ja Seleukidien homman ja kreikkalaisen tradition. Tämä Parthian valtakunta oli kuitenkin, niin kuin he oli paimentolaistaustaisia ja ei pystytty, se Parthia ei rakentanut missään vaiheessa semmoista niin kuin pysyvää tämmöistä laajaa virkamieskoneistoa, vaan se perustui tähän, että siellä oli se kuninkaiden kuningas, jonka vasalleja nämä alihallitsijat oli, mitään laajaa pysyvää armeijaa ei ollut. Kun kuninkaiden kuningas lähti sotaan, niin se armeija koottiin sitä varten. Tämä oli iso ero roomalaisiin nähden, joilla ne legionat oli pysyviä joukko-osastoja, jotka kerralla rekrytoitiin koko poppoa suurvalta-ajalla ja sitten kotiutettiin melkein kaikki kerralla ja sitten värvättiin uudet. Ja niin kuin sotilaat palveli sen, mikä kulloinkin aikana oli se palvelusaika. Parthialaiset kokosi sen sotajoukkonsa. Ja nämä Parthia-armeijat ei kyennyt niin kuin tämmöisiin pysyviin laajoihin vallotuksiin oikeastaan missään muualla kuin se valtakunnan sydänalueet haltuunottaan ja sitten noin paimentolaisalueet, mitä siinä laitamilla oli.
Parthialaiset oli enemmän kuin päteviä haastamaan roomalaiset kyllä taistelukentällä. Heidän se vahvuus oli ratsuväki, mitä roomalaiset kutsui katafrakteiksi, tämmöinen raskas harniskoitu ratsuväki, ritaareiden edeltäjiä itse asiassa, sotilashistoriallisia jousiampujat, ratsujousiampujat. Parthialaiset käytti komposiittijousia, eli jousia, joissa oli käytetty jännettä, luuta ja puuta, jotka oli erittäin tehokkaita. Ja parthialaiset, jotka yhdistivät tätä silkkitietä, teki kaikkensa, jotta kiinalainen teräs ei koskaan päädy Roomaan. Ja roomalaiset niin kuin pelkäsi näitä parthialaisten nuolia, mitkä todennäköisesti oli suurelta osin kiinalaisesta teräksestä valmistettu, ja roomalaiset ei osannut terästä valmistaa. Niin kuin roomalaiset pystyivät vahingossa toisinaan tuottamaan niin kuin terästä, mutta sellaista metallurgista ymmärrystä teräksen valmistuksesta ei ollut. Kiina oli ainoa. Parthialaiset siinä silkkitien välittäjinä, niin terästä ei sinne länteen viety. Ja yksi mahdollinen selitys sille, miksi Rooma siinä tasavallan myöhäisaikana, keisariajalla, tulee nämä meidän mielikuvissa Rooman legionaalisen raskaat levypanssareet, miksi ne siirtyy siihen, on se, että siitä raudasta piti pystyä tehdä sellaisia panssareita, mitkä torjuvat nämä parthialaisten nuolet, koska ne raudasta tehdyt rengaspanssarit, mitä roomalaisilla oli, niin niillä ei ollut parthialaisten nuolia vastaan niin kuin mitään jakoja. Siitä on niin kuin kuvauksia säilynyt, miten roomalaisen sotilaan rengaspanssarin läpi ammutaan kirveen läpi. Näitä parthialaisten jousiampujia pelättiin todella rajusti. Nämä parthialaiset ei kuitenkaan pystynyt, niin kuin, ne pystyivät pitämään hyvin tehokkaasti Rooman niin kuin kurissa, taistele sillä Lähi-idän alueella, niin Marcus Antonius kuin Crassuskin huomasi, että ei ole jalkaväellä hyvää sotia aavikoilla ratsujousiampujia vastaan, varsinkin kun kaivot on myrkytetty tai täytetty vedellä ja näin, mutta ne ei pystyneet niin kuin priisoimaan sitä voimaa sinne roomalaisalueelle. Ja vastaavasti roomalaiset, kun ne pystyivät työntymään sinne syvälle Parthiaan, 117, kun Rooman valtakunta oli laajimmillaan, ja se ulottui Persian lahelle, siis nykyisen Kuwaitin alue oli kokonaan tai lähes kokonaan Rooman allussa siinä Persianlahden pohjukassa, niin hehän hallitsivat, itse olivat vallottaneet Tisfuunin, eli kreikkalais-roomalaisille Ktesifonin, Parthian pääkaupungin, mutta sieltä sitten Mesopotamian laaja kapina ja parthialaisten vastahyökkäys ajoi sitten nämä roomalaiset sieltä pois. Tai parthialaiset siis tulee itse asiassa laajan kapinan jälkeen sinne. Mutta tässä siis se raja siirtyi, eli tämä Parthiaa vastaan sinne tänne. Kumpikaan ei pystynyt oikein niin kuin pysyviin valloituksiin. Rooman näkökulmasta logistiikan rajat tuli vastaan, ja vastaan taisteleva väestön massa oli liian suuri, liian kalliita valloituksia. Parthia taas sitten pystyi pitämään siellä kyllä puolensa, mutta ei niin kuin tehokasta kykyä hyökätä näitä Välimeren alueen, Anatolian alueen linnoitettuja kaupunkeja vastaan. Parthialaiset pysyivät oikeastaan loppuun asti tämmöisenä perustaltaan paimentolaisena sotavoimana, ja sitten se linnoitettujen kaupunkien valloitus oli vaikea. Mutta kun persialaiset nousee valtaan, niin siihen syntyy tämmöinen aggressiivinen, dynaaminen valtakunta. Persialaiset palaa vuosisatojen, siis noin 500 vuoden tauon jälkeen Iranin johtavaksi väestöryhmäksi. 200-luvun alusta myöskin on käytössä niin kuin tämä Iran nimitys niin kuin valtioon viitaten. Sitä ennen tämä Iran on itse asiassa niin kuin tämmöinen kulttuurinen ja vähän uskonnollinenkin juttu, mikä kytkeytyy zarathusтрalaisuuteen. On Iran ja an-Iran, ei-Iran, ja niin kuin Iran, se ei ole alun alkaen niin kuin valtiollinen, vaan se on vähän semmoinen niin kuin kristikunta, mutta se siinä yhdistyy osittain uskontoon ja osittain tämmöiseen niin kuin kulttuuripiiriin. Mutta Iranista aletaan käyttää kotoperäistä nimitystä Iran viimeistään 200-luvulla ajanlaskun alun jälkeen, ja tämä Sassanidien dynastia rakennetaan keskitetty valtiojärjestelmä, virkamieskoneisto siihen. Me emme tiedä, ottaako persialaiset niin kuin suoraan mallia siitä roomalaisten ja hellenistisen maailman armeijasta, mutta se armeija, mikä siellä järjestäytyy, on ammattimainen armeija, pysyviä sotajoukkoja, palkkasotilaita, jotka palvelee pitkään, piirityskoneet otetaan käyttöön. Se on todennäköisesti nimenomaan sieltä sitten hellenistisestä maailmasta tulee ne jutut. No Sassanidit on mahdollisesti myöskin ensimmäisiä, mitkä sodankäynnin historiassa käyttää kemiallisia aseita piirityssodankäynnissä. Ja ne, niin kuin oli se selitys mikä tahansa, niin ne yhdistää tämän
niin kuin Lähi-idän, Keski-Aasian liikkuva ratsuväki armeijan hyvät puolet sitten tämmöiseen hellenistiseen kautta roomalaiseen sodankäyntiin, jalkaväkeen ja vakinaisiin joukkoihin. Ja tästä tulee semmoinen entiteetti, joka niin kuin kykenee niihin pysyviin valloituksiin ja pystyy haastamaan sitten sen Rooman ja myöskin aika laajastikin nämä rajanaapurit. Tuossa on Iranin valtapiiri 3 värisävyllä kuvattuna. Siinä on se tummin sisin on se niin kuin valtakunnan ydinalue. Tuossa näkyy sitten luoteisrajalla sitten niin kuin tämä, mistä kähistää sitten Rooman kanssa. Tuohon tulee semmoinen uusi konfliktirajapinta, mikä niin kauan kun ne sodat jatkuu, sitoo niitä Rooman resursseja. Ja tässä sitten, mikä nyt ei tämän esityksen ihan ydinjuttuihin mene, on sitten tämä 600-luvun suurin laajuus, kun sitten valloitetaan todella laajat alueet sitten. Tässähän sitten niin kuin tämän kaikujahan näkyy sitten tänäkin päivänä, jos miettii sitä, että historiallisesti Omanin suunnan suhteet ja Jemen sitten, niin ne on sinne Iran-Persia-akselille tätä perua. Persialaiset itse asiassa soti Etiopia vastaan myöskin tuossa myöhäisantiikin aikana. Mutta tämä tuo sinne ihan uudenlaisen suurvallan, joka muuttaa sitä dynamiikkaa Byzantin ajalle saakka, kunnes sitten näille käy niin, että arabit sen vallottaa. Se on toinen tarina. Tässä sitten tämä Persian valtakunta tuottaa koko joukon sellaisia sotapäälliköitä, jotka tuo Roomalle vaikeuksia. Ja siellä ehkä tämä äärimmäisin näistä on Shapur ensimmäinen, joka hallitsee Persiaa 242-272. Nämä Persian historian lähteet on vähän huonoja. Tämä arabivallatus tuhoaa sieltä niin paljon kirjallista tietoa, että siellä on mysteereitä. Mutta Shapur tosiaan, hänen sotajoukkonsa käy taisteluun, jossa surmataan keisari Gordianus, vangitaan keisari Valerianus, joka jää sille tiellensä, ja sitten Philippus, eli Philippus Arabi, tekee hyvin nöyryttävän rauhan Rooman kanssa. Ja tämä on valtakunta, jossa nyt tämä tämmöinen verrattain monoteistinen sarakustarilaisuus on noussut jo niin kuin merkittävää asemaa. Roomahan ei ole kristitty. Myöhempinä vuosisatoina sitten tämä Rooma, Persia, Byzantti, Persia akselin sodat saa sitten tämmöisen uskonnollisenkin vivahteen siinä sitten. Ja mutta niin kuin Ahura Mazda on tämä sarakustarilaisten niin kuin jumala. Ja tuossa niin kuin nähdään sitten, kuinka tämä Philippus Arabi kumartuu sitten Shapurin edessä, pyytää rauhaa. Ja tässä sitten näkyy tämmöisessä kaiverruksessa sitten, kuinka Shapur vangitsee tämän keisari Valerianuksen. Ja nämä 200-luku, siis Rooma tappelee keskenään, barbaarit vuottaa pohjoisesta, ja sitten idässä Persia tulee ja laittaa asioita uuteen järjestykseen, ja Shapur nöyryyttää roomalaisia 3 keisaria, voittaa sodassa, mikä toki kertoo osaltaan siitä, että vaihtuvuus keisarin vallassa on aika tiuhaa siinä, mutta tämä on yksi niistä seikoista, mitkä heikentää Rooman valtakuntaa. 200-luvulta sinne 300-luvulle semmoinen peruskuvio myöskin, mikä toistuu monta kertaa Rooman historiasta. Kun tulee uusi hallitsija, niin sen pitää hoitaa ulkorajat, sotimiset kuntoon, rajat tapeilla. Pitää sisäisesti pistää homma kuriin, yleensä nämä yhtä aikaa, tai ensin sisäinen ongelma, sitten ulkoinen. Ja toistuu sitten myös semmoinen, että jos käy niin, että ulkorajat ja sisäiset ongelmat saa suhteellisen siististi pakettiin, niin lähdetään rähisemään sinne itään. Persialaiset aloittaa siis sen hyökkäyssodan idässä. Tämä Sasanin suvun hallitsija, joka käynnistää siellä se Rooman näkökulmasta ekspansio Ardashir, niin kyllä työntyy siellä Rooman valtakunnan alueelle, mutta roomalaisilla tulee tämä keskinäiset
ja pohjoisen raja-asiat kuntoon, sitten lähdetään sotimaan itään. Ja näistä kolmesta, pohjoinen, sisäiset asiat, itä, niin suuri osa keisareista sotii 2 tai 3 suuntaan. Ja tämä osaltaan selittää sitten, miten Rooma niin kuin sotii itsensä niin kuin heikoksi. Että kun hallitsijat toimii tällä tavalla, että se sisäinen uhka, kun saadaan kuntoon, pohjoisraja kuntoon, niin sitten pitää lähteä sinne Persian suunnalle. Ja välttämättähän sitten sitä sisäistäkään tilannetta tai pohjoisraja ei saa kuntoon. Mutta 300-luvulle tultaessa, 280-luvulla sitten tämä käsittämättömän epävakaa ajanjakso päättyy, ja 300-luvulle tultaessa Roomasta tulee uudelleen suurvalta. Sotilaskeisari Diokletianus on kaveri, joka saa sitten vedettyä homman ikään kuin loppuun, rauhoitettua sen tilanteen. Hänen aikakautensa noin 20 vuotta on myös poikkeuksellisen pitkä myöhäisantiikin aikana. Ja sitten Konstantinus Suuri, 30 vuotta keisarina. Nämä onnistuu niin kuin vakauttamaan pääsääntöisesti tämän tilanteen. Mutta se Rooma, mitä he lähtee rakentamaan ja mikä on se heidän lähtökohta, niin se on muuttunut ihan täysin sitä Pax Romana aikakaudesta. Diokletianus on perinyt kaoottisen hajonneen valtakunnan ja raunioituneen talousjärjestelmän. Sotilaana hän rupeaa niin kuin organisoimaan sitä valtiota, niin kuin sotilasorganisaatio jakaa sen entistä pienempiin hallintoalueisiin, että saadaan niin kuin se kontrolli. No, virkamieskoneista paisuu, kustannukset paisuu. Talousjärjestelmä on vaikeuksissa ja muuta, ja inflaatio laukkaa. No, määrätään tuotteille hintakatot ja muut, ja otetaan se valtion kontrolliin se talous. No, jokainen taloustiedettä vähänkin ymmärtävä tietää, että tämä nyt aiheuttaa ongelmia siinä vaiheessa, kun ruvetaan määräämään hintakattoja ja muuta vastaavaa ja pakottamaan porukkaa toimimaan tietyllä tavalla, niin ei se nyt sitä taloutta varsinaisesti kehitä. Toki jälkipolville nämä Diokletianuksen talousediktit on hyvin mielenkiintoista dataa siinä, että kun siellä oikeasti niin kuin määrätään hintoja, paljonko satula saa maksaa ja tämän tyyppisiä juttuja, niin historiallisena lähteenä hyvin mielenkiintoinen, mutta taloudellisesti ei kauhean järkevää toimintaa. Tämä Diokletianus myös taas sitten ajatuksena sotilaana pistää hommia järjestykseen, romuttaa tämän vanhan systeemin. Roomassahan oli tämä niin sanottu cursus honorum, kunnian polku, kunnian tie, joka ajatus oli se, että se yläluokkainen nuori mies, niin se lähtee etenemään virkauralla, jossa silloin tasavallan aikana ja keisarivallan alussahan siellä on myös niitä vaaleilla tavoitettavia siviilivirkoja, että ollaan tietyn ikäisenä tietyissä hommissa. Käydään siellä legioonassa palvelemassa käytännössä nuorempana esikuntaupseerina, saadaan sotilaskokemusta. Tämä tämmöinen, että siviili- ja sotilaspuolen niin kuin tehtäviä tehdään, mutta tässä vaiheessa 200-luvun lopulla siellä on jo puhtaita sotilasuraan tehneitä tyyppejä, mitkä on niin kuin korkealla niin kuin myös sinne siviilihallintoon nouseita ja nostettuja, mutta Diokletianus repii niin kuin lopullisesti tämän siviili- ja sotilaspuolen irti. Ja tämä on semmoinen tuossa tilanteessa varmaan Diokletianuksen esikuntaisen näkökulmasta järkevä homma, että sotilaat hoitaa sotilaiden asioita ja siviilit siviilejä, mutta sitten kun se valtakunnan poliittinen voima enenevässä määrin niin myös taloudellinen voima ja sotilaallinen voima on samoissa käsissä, niin Rooman se valtiojärjestelmä niin militarisoituu ja ajautuu entistä vahvemmin sinne niin sotilaiden käsiin. Diokletianuksen talousuudistukset tosiaan niin epäonnistuu ja tämä kehitys osaltaan vaikuttaa siihen, että kaupunkien merkitys niin heikkenee. Kaupungit ennen nykyaikaa tai Rooman yhteisen talousjärjestelmän pirstoutumisen jälkeen on riippuvaisia siitä, että mistä sinne saadaan se ruoka tuotua. Kaupungit ei tuota ruokaa itse. Ylijäämät suurimmassa osassa maataloudessa on pieniä, eli tarvitaan paljon maatyöväestöä, jotta voidaan elättää kaupunkiväestöä. Ja Rooman läntisen valtakunnan alueella, niin kuin Balkanilta länteen, se näkyy siinä aika hyvin esimerkiksi, että Roomaa halutaan niin kuin ylläpitää. Diokletianus vielä pitää Rooman kaupunkia tärkeänä
ja niin kuin, ei pelkästään symbolisesti, vaan käytännöllisestikin, vaikka hän sitten perustaa näitä aluepääkaupunkeja sitten niin kuin hallintaan, mutta että se, että Roomaa ylläpidetään, niin syö sitä ylijäämää koko läntisen Välimeren piirille. Diokletianus sitten sotilaana taas järjestelee sen valtakunnankin asioita. Hän luo niin sanotun tetrarkia. Tuossa on patsas, joka löytyy Venetsiasta, kirkonkylästä. Se on venetsialaisten ryöstöretkellä Konstantinopolista tuoma, joka kuvaa tetrarkiaa, eikä 4 keisarin järjestelmää. Että kun se aikaisemmat hallitsijat, edelliset melkein 100 vuotta, keisari oli sotajoukkoinen pitkiä poikin mennyt eikä kerennyt ottaa hommia, niin Diokletianus järjesteli homma sillä tavalla, että perustetaan joukko pääkaupunkeja, 4 keisaria, 2 keisaria, 2 Augustusta, ja jaetaan se valtakunta, että osa-alueet on se varsinainen keisari, puolikkaan hallitsijana, sitten apukeisari. Hyvä idea, no niin taas akuutisti hoitaa niitä hommia, mutta lisäksi tämä valtakunnan hajoamista. Diokletianuksen ajalla armeija turpoaa entisestään, ja nämä hallinnolliset uudistukset niin kuin lisää virkakoneiston määrää. Valtion kulut menee kohti kattoa samaan aikaan, kun se tulopohja heikkenee, taloudellisen ylijäämän tuotantokyky heikkenee. Kuitenkin tähän se ratkaisu, että kiristetään verotusta. Ja valtakunta alkaa olla tilanteessa, jossa se kyllä pystyy yhtenäisyyden palauttamaan, varustelemaan todella massiivisen armeijan. On arvioitu, että pitkästi yli 200 000 sotilasta, siis palataan sinne niin kuin, Pax Romanan jälkeiselle aikakaudelle näihin 200-luvun Septimus Severusten dynastian suuruuden aikaan. Severus tosiaan soti sieltä Pohjois-Afrikasta Brittein saarille ja Lähi-Itän sektorilla. Palataan semmoisiin niin kuin numerisiin määriin, mutta tämä taloudellinen pohja on entistä heikompi ja siihen on rakennettu sitten ennennäkemättömän laaja virkamieskoneisto. Tuossa näkyy se tämä Septimus Severuksen, Diokletianuksen systeemi, missä valtakunta jaetaan niin kuin 4 alueeseen siinä, jossa on nämä läntiset osat, itäiset osat, Italian alueena sydänvaltakunta ja sitten tuo Illyrian alue, eli kreikkalaisia alueita ja Balkanin alueita. Nämä heijastelee itse asiassa niin niitä sotilaallisia näkökulmia sitten. Mutta valtakunnan itäiset alueet on tässä vaiheessa jo sitten niitä niin kuin taloudellisen ja väestöllisen painopisteen alueita. Eli nämä tuhoisimmat sodat ja muut käydään pääsääntöisesti tuolla valtakunnan läntisissä osissa. Ja sillä tulee olemaan pitkäkestoisia vaikutuksia. Italia kärsii näissä sodissa, että vaikka niin kuin Roomaa ei tuhota, niin vaikkapa Konstantinus Suuri, kun käy omat taistelunsa sitten ja Maxentiuksen voittaa keisarinvallasta taistellessa Rooman lieppeillä käyssä taistelussa, niin nämä kaikki tuhoaa niitä Italian maaseutualueita ja pikkukaupunkeja ja niin edelleen. No se itä, 220-luvulla tosiaan persialaiset tulee, niin tämä 300-luku, niin ei mitään uutta. Niin siellä käydään pitkiä sotia ja ne pitää sen Rooman siellä kiinni sillä tavalla, että niin kuin missään vaiheessa Rooma ei pysty herpaantumaan Lähi-idässä. Ja vaikuttaa sinne läntisen alueen puolustukseen. Julianus Apostaatta, eli Julianus Luopio, joka on viimeinen Rooman pakanallinen keisari, siis kuten huomaamme vuosikymmeniä Konstantinus Suuren jälkeen, niin hän on tämmöinen esimerkki, hän nousee keisariksi vähän vahingossa, sitä kuolee sopivasti porukkaa ympäriltä. Hän sotii siellä Euroopan suunnalla tämän valtakunnan rajat rauhalliseksi ja lähtee itään sitten sotimaan. Ja nimenomaan taas Aleksanterin suuren jalanjäljellä koko viimeisen tämän Rooman suuren armeijan, joka lähtee sinne itään. 80 000 sotilasta, 100 000 sotilasta, 110 000, kuka tietää. Mutta myöhempiä aikoihin nähdään valtava armeija ja suurimman niin kuin pitkään aikaa sitä ennen. Ja Julianus kuolee sitten siellä
yhden kristillisen tarinan mukaan kristityn sotilaan tappamana mahdollisesti sitten persialaisia vastaan taistelussa haavoituttua kuolee sitten. Ja se kuivahtaa sitten tämä sotaretki siihen, sinne Mesopotamiaan hautautuu tälläkin kertaa roomalaisten tavoitteet seurata Aleksanterin suurta rähinää ja sitten saadaan rauhansopimuksia 2 kappaletta aikaiseksi. Ja nämä lopettaa Lähi-idän suurvaltasodan, koska nyt on sitten persialaisilla myöskin ongelma siellä Keski-Aasian suunnalla. Persiahan joutuu myöskin niitä omia rajojaan niin kuin linnoittamaan. Sieltä löytyy semmoinen, mikä tänäkin päivänä niin kuin on nähtävillä, tämä Gorganin suuri muuri. Kaspianmereltä vuoristoon rakennettu, siis tämmöinen niin kuin Kiinan muurityyppinen ratkaisu paimentolaisten pitämiseksi kuriksi. 300-luvun lopulla niin kuin nämä suurvallat, niin kuin, niillä alkaa olla muutakin ongelmia kuin sotia siitä heidän välisestä rajasta, kun se on siltä Parthia-ajalta ollut oikeastaan niin, että Mesopotamian läntisempi joki Eufrat, siitä länteen roomalaisten vallassa tai roomalaisten vasallien, Tigris itäisempi, siitä itään Persia, välissä sitten vähän mitä sattuu, ja Armenia se heittopussi, jonka vallasta niin kuin käydään vääntöä, että kumman piirissä se Armenia niin kuin on. Mutta näillä suurvalloilla alkaa sitten olla oikeita ongelmia, niin se huomio kiinnittyy molemmilla sitten muille rajoille, ja seuraa poikkeuksellisen pitkä rauha-aika 500-luvulle. Sitten alkaakin semmoinen taas Byzantin ja Persian välinen keskinäinen turpaanvetokisa, joka sitten ei pääty hyvin, kun se luo sen sotilaallisen tyhjiön, mihin nämä muslimi-arabit pystyy sitten iskemään. Mutta sitten tämä 300-luku, Konstantinus keisarina ei pitänyt Roomasta lähtökohtaisesti, eikä erityisesti pitänyt niin Rooman senaatista. Rooman senaatti, vaikka sen poliittisen arvovalta se olikin menettänyt, niin Rooman senaattihan ei kyllä omaa egoansa ollut menettänyt, ja senaattorisumut oli taloudellisesti mahtavia ja poliittisesti merkittäviä, niin Konstantinus sitten päätti siirtää tämän pääkaupunkinsa tuonne Byzantioniin, joka nimettiin sitten hänen mukaansa Konstantinopoliksi, mutta siinä oli muutakin kuin tämä Rooma-homma. Mahdollisesti Konstantinus ei käynyt tämän voittoisan taistelun Maxentiusta vastaan, käy taistelun jälkeen Roomassa sitten kunnon visitellä kertaakaan, mutta se syyt oli itse asiassa aika käytännölliset, mutta tämä marginalisoi sen läntisen valtakunnan. Konstantinus halusi uuden pääkaupungin tuohon noin, jossa oli pääsy Mustalle merelle, tärkeät viljantuotantoalueet tuolla niin kuin Pohjoisen Mustameren alueella, Krimin nieminmaa ja ne sektorithan oli välillä vaihtelevassa suhteessa Roomaan ja välillä niin kuin tosiasiallisesti osa Roomaa, pääsy Välimerelle, eli meriyhteydet kaikkialle valtakuntaan, vanhat tiet kulki siitä Byzantionin kautta ja nieminmaa mahdollisti todella hyvät linnoittautumiset. Tämä Septimus Severus oli 200-luvulla 100 vuotta aikaisemmin jumittunut nimenomaan Byzantionin kaupungin valloitukseen pitkäksi aikaa, ja Septimus Severus, hänellä oli käämit palannut siihen ja määräsi kaupungin muurit revittäväksi alas, mutta Konstantinus näki, että tässä on hyvä pääkaupungin paikka, ja rakennetaanpa sinne sitten semmoiset vallottamattomat muurit. No niitä rakennettiin sitten Konstantinuksesta sinne Theodosianus sen aikaa, eli Byzantin ajalle. Sinnehän rakennettiin semmoinen linnoitusjärjestelmä, että sitten kun 500-luvulla se saadaan se Konstantinopolin puolustusjärjestelmä valmiiksi, niin siinä kestää 1453, kohan se oli saakka, kun sitten Mehmet vallottaja tulee ja murskaa sitten tykistöllä nämä Konstantinopolin muurit sitten viimein. Mutta 1000 vuotta kestää nämä muurit. Mutta pääkaupunki siirretään osittain Konstantinuksen Rooma-antipatian takia, osittain senaatin takia, mutta ennen kaikkea tämä loistava maantieteellinen sijainti ja myöskin se, että tämä Rooma täällä Italialla on enenevässä määrin haavoittuva paikka. Siis tämä Balkanin suuntahan on vaikeasti puolustettava, kun se Tonava ei ole ja niin kuin enää roomalaisten hallussa se Tonavan varsi ja vuoristoalueet kunnolla. Ja sitten kun tämä raja pulputtaa sitten täällä
luoteen suunnalla myöskin. Rooma on haavoittuva, se on myöskin väestöllisesti, tämä Länsi-Rooma on pienempi, taloudellisesti heikompi. Tämä Rooman väestöllinen ja taloudellinen painopiste on todella rajusti täällä niin kuin idän suunnalla. Enimmillään Aleksandrian kautta käytävä kauppa, eli tuosta kun tuonne Punaiselle merelle mennään, niin Pax Romana aikaa arvioitu, että ne tullitulot ja verotulot, mitä on saatu siitä Punaisen meren kaupasta, ne on saattanut kattaa 40% valtion budjetista. Vähintäänkin 20-30%. Ja se on siis valtava osuus ollut niin kuin siitä talouspuolesta. Ja väestöllinen tasapaino, kartallahan tämä näyttää, että tämä itä on pikkasen pienempi kuin länsi, mutta väestöllinen tasapaino on todella rajusti tuonne idän suuntaan. Nämä sodat ja levottomuudet sitä osaltaan edistystä vaikuttaa. Ja lännessä sitten tämä Rooma on se suurin ja merkittävin kaupunki, mutta se on semmoisessa niin kuin pitkäkestoisessa taantumisen tilassa tässä vaiheessa. Oikeastaan se koko 200-luvun kriisi on alamäkeä nimenomaan tuolla lännessä, kun taas Pohjois-Afrikka pääsääntöisesti selviää kohtuudella ja itä kärsii vähemmän. Rooma alkaa jäädä marginaaliin. Se ei ole enää pääkaupunki. Ja se tulee vaikuttaa tulevan kehitykseen. No sitten tällaisia niin kuin laveita, isoja kehityskulkuja tosiaan, mitkä siihen sortumiseen vaikuttaa, että tämä koko Rooman homma oli vähän tämmöinen niin kuin kupla tietyllä tavalla. Että se perustui pitkälle siihen, että piti saada jatkuvia valloituksia, ja kun ne alkaa tyrehtymään, niin se taloudellinen pohja alkaa rapautumaan. Nämä jatkuvissa valloituksissa oli muutama palikka, saahan se ryöstösaalis. Me esimerkiksi tiedetään, että vaikka kun Egyptin Rooman vallotti, niin se suora saalis, mitä näiden Egyptin hovista saatiin, niin vastasi useiden vuosien niin valtakunnan budjetti. Kun valloitetaan uusi alue, niin raskaita veroja, otetaan orjia. Rooman orjatalous, kun systeemissä oli se, että kaivoksilla ja maataloudessa oli korkea kuolleisuus, kaupungeissa ja niin kuin kotiorjissa ja muissa taas tyypillisesti vapautettiin huomattava osa orjista, jos ei muuta, niin testamentissa, niin tarvittiin lisää sitä orjapopulaatiota. No ei tule, kun ei tule valloituksia. Ulkorajoilta perittiin tulleja. Britannia on tästä äärimmäinen esimerkki, että kun Britannia vallotetaan, niin sinne ensin sijoitetaan 4 legioonaa, mitkä jumittaa siellä noin 40 vuotta, ja sen jälkeen siellä on 3 legioonaa käytännössä sinne 400-luvun alkuun, kun kenraali Stilicho toteaa, että tulkahan pojat puolustamaan Roomaa, ja niin kuin missään vaiheessa Britannian verotulot ei riitä edes näiden legioonien menojen kattamiseen. Britannian vastaisella rajalla tämä ulkomaankaupan verottaminen toi isot rahat, eli kun Rooma vallottaa Britannian alueen, niin se menettää nämä ulkomaankauppatulot, saa siihen nähden paljon pienemmät tulot veroina läjään, ja sitten onkin se 4-3 legioonaa ylläpidettävänä ja virkamieskoneisto, ja välillä sitten vähän kapinoja ja rähistäänkin siellä. Ja niin tämä on se. Samalla kun se imperiumi vakiintuu, niin siellä sitten nämä alueet alkaa vaatimaan yhdenvertaista kohtelua. Kun on kulunut sukupolvi, 2 sukupolvea valloituksesta, niin ne ei ole kauhean perusteltuja enää sitten mitkään niin kuin rankasutyyppiset hommat. Ja tämä heikentää sitä taloudellista pohjaa. Idän kauppa tuo suuret tulot, mutta Rooman koko ajan kauppataseeltaan alijäämäinen. Tärkein Rooman hyödyke, mitä itään menee, on roomalaiset hopearahat, jotka on Keski-Aasiasta sinne Intian valtameren ympäristöön, Etiopiasta Intian niemimaalle, Keski-Aasian Sri Lankaa alueella, tärkein kansainvälisen kaupan valuutta. Korkealaatuisia, vaikeasti kautta mahdottomasti väärennettäviä hopearahoja. Se virtaa se raha sinne itään koko ajan. Samaan aikaan kuitenkin tulee rajalliset resurssit vastaan. Daakian kultakaivokset menetetään 270-luvulla, mutta jo sitä ennen niin kuin Rooman tämä jalometallituotanto tulee huippu. Hopean osalta 100-luvulla sitten alkaa Kreikan ja Espanjan alueen hopeakaivokset hyytymään, ja niin kuin määrät on valtavia. Näin semmoisen arvio on esitetty, että huipussa niin kuin Rooma tuotti 200 tonnia hopeaa vuodessa. Ja on arvioitu, että kun Rooman
toista vuosisataa verrattain myöhempiin, niin otetaan tämä islamilainen kalifaatti ja kristitty Eurooppa, niin Roomassa liikkeellä ollut hopearahan määrä on ollut 5-10 kertaa suurempi. Siis tämmöistä rahataloutta ei ollut ennen uutta aikaa. 1600-luvun lopulla vasta Eurooppaan alettiin tuoda esimerkiksi pippuria samassa mittakaavassa kuin mitä Rooma toi sitä idän suunnalta. Mutta se koko ajan sitä rahaa virtasi sinne ja tämä alkoi niinku tyrehtyä. Roomalaiset kyllä niinku näki, että näin tämä menee, että me viedään sinne niinku jalometalleja ja uusiutumaton tavaraa, sitten sieltä tuodaan silkkiä ja suitsukkeita, mausteita, jotka taas niinku on uusiutuvia resursseja. Roomalaiset Plinius, luonnontieteilijä, kirjoitti tästä näin, että tämä ei ole ehkä ihan hyvä kestävällä pohjalla. Mutta tämä Rooma, tosiaan se taloudellinen pohja rapautui myös tämän takia, koska rahaa oli sitä jalometallia, ja jalometallit oli rajallinen resurssi, ja kaukaisimmathan roomalaiset rahat on löydetty niin kuin Japanista sitten. Ja Kiinahan se oli se tärkein silkin lähde, joka taas pyrki kontrolloimaan sitä silkkikauppaa. Väestölliset, mikään valtio ei ole pystynyt pitkällä aikavälillä ylläpitämään statusta, jos väestöpohja ei vakaa. Rooman väkiluku kääntyi laskuun viimeistään toisen vuosisadan lopulla. Ja Pax Romanan aikana, kun semmoinen iso juttu, mikä oli vielä arkeologiassa hetki sitten kysymysmerkki, että mikä oli roomalaisten ravitsemustilanne, näkikö köyhät nälkää ja muuta. Jos lukee vähän vanhempaa kirjallisuutta, niin kerrotaan, että orjat ja kaupunkien köyhät eli nälässä ja muuta. No Pompeji ja Herculaneum, meillä on sieltä löytynyt, muistaakseni Herculaneumista löytyi tämmöinen tukkeutunut viemäri, mikä oli sitten tulvinut tilaan ja sitten sinne jäänyt aineistoa, mahtavaa uloste löytö kerrostaloasukkaista ja muutama muu tämmöinen löytö, mitä on päästy analysoimaan. Niin me tiedetään, että niin kuin Rooman köyhälistönkin Pax Romana aika ruokavalio on verrattain monipuolinen. Nykyteknologian ansiosta me tiedetään luuanalyysistä ja muista, että puutossairaudet oli harvinaisia poikkeuksia, myös niin kuin ihan köyhän väestön orjien keskuudessa kukoistusajalla, ainakin Etelä-Italiassa. Nälänhädistä, semmoisesta, että oikeasti niin meinataan kuolla nälkää, niin kauan kuin se yhtenäinen talousjärjestelmä toimi, niin ei ollut semmoisia massiivisia nälänhätiä. Kun nämä niin palaa, ne nostaa kuolleisuutta. Italiassa maaseutu alkaa keskittymään väestö näille suurtiloille, latifundeille koko ajan enemmässä määrin. Ja oli se sotilaallinen selkäranka, oli tasavallan ajalla se italialainen tai myöhemmin kansalaisten maanviljelijäluokka, josta ne sotilaat tuli, no sitten tulee palkka-armeija, tämä alkaa muuttumaan. Mutta siinä vaiheessa, kun Rooman pitää 400-luvulla puolustaa noin itteensä barbaareja vastaan, niin ei ole enää, ei näillä talonpojilla ole mitään intressiä, ei he puolusta mitään tasavaltaa tai vapautta tai edes meitä. Me tiedetään 400-luvulla, että roomalaiset yläluokkaan kuuluvat on mieluummin leikanneet peukaloitaan pois, kun palvelleet armeijassa, ovat saaneet vapautuksen, välttävät palvelusta ja niin edelleen. Syntyvyys laskee, sitä ei ihan tarkkaan tiedä, mikä siihen vaikutti, mutta erityisesti kaupunkiväestö ja yläluokan keskuudessa. Ja kun me puhutaan tuommoista aikakaudesta, että infektiosairauksien lapsikuolleisuuden takia niin kun on täysin normaali, että saadaan se 5-7 lasta ja heistä aikuiseksi selviää 2 tai 3, tai ei yhtään tai 1. Niin siinä pienikin tällaisessa tilanteessa niin kuin syntyvyyden aleneminen näkyy niin kuin aika rajusti siinä, että jos meillä on lapsikuolleisuus 20-30% ensimmäisen elinvuoden aikana, niin ei tarvitse syntyvyyden kauheasti puota, kun se alkaa näkyä siinä väestökehityksessä. Ja toistuvat kulkutautiepidemiat niin kuin aiheuttaa tuhoa. Ja taas siellä, mikä ei Rooman selviytymisen kannalta ole se paikka, mihin ne iskut pitää tulla, kaupungeissa ja armeijassa. Myöskin sitten, mikä näkyy siellä Kiinan suunnalla, Kiinahan kärsii näistä samoista kulkutaudeista, samoin Persiakin myös, urbaaneja kulttuureja ovat, niin tämä antiikin lämmin ja kostea ajanjakso päättyy. Seuraa kylmä ajanjakso, ja 500-luvulla oikeasti mennään niin kuin kunnolla kylmiin lukemiin, ja niin kuin myöhäisantiikin ajalta, nyt en uskalla edes vuosisataa sanoa, mutta myöhäisantiikin ajalta meillä on esimerkiksi tietoista Po-joki, tämä Pohjois-Italian
niin kuin suuri joki ja Italian suuri joki, niin se jäätyy jossain vaiheessa. Ja monesti dramatisoidaan niitä kansainvaelluksia, mutta ne on niin pitkällä aikavälillä niin kuin tapahtuvia, ei ne ole mitään massavyöryjä, mutta tuossa niin näkyy se, että se Rooman kyky ylläpitää sitä rajavalvontaa romahtaa, barbarikansoja tulee, ja Roomahan sitten alkaa sitten semmoisen reaktiivisesti, mitä Bysantti jatkaa, että kun ei pystytä siihen, niin päästetään se porukka sisään, ja asettukaa rajoille ja puolustakaa niitä rajoja. Siinä kun 400-luvulla nämä barbaarit vallottaa sitten Rooma, niin sieltä on säilynyt, en muista mikä komentaja se niissä oli, että ei niin kuin hyvä barbaari haluaa tulla siis niin kuin roomalaiseksi, että se vielä on se roomalainen idea niin vahva, että nämä vallottajakin haluaa nimenomaan se Rooman vallottaa ja tulla roomalaiseksi, mutta ei se enää sillä tavalla toimi. Mutta Rooma alkaa niin kuin menettämään, Rooma germanisoituu tai barbarisoituu, miten se haluaa sanoakaan. Olen maininnut useamman kerran tämän kenraali Stilichon. Hän on puoleksi vandaali, siis yhden koottiheimon edustaja, puoleksi roomalainen, joka pelastaa vielä 400-luvun alussa tämän Rooman kaupungin, mutta sitten sisäisten juonitteluiden myötä hänet sitten syrjäytetään ja surmataan, ja sekä sitten tuleekin se ensimmäinen Rooman ryöstö. Ja lännelle se kuolin isku on sitten tämä 395, kun niin kuin oikeastaan niin kuin voi sanoa, että tämä länsi pysyy pystyssä, koska siellä on se rikas, sotilaallisesti vahvempi, väestöltään suurempi itä, jolta niitä niin kuin resursseja tarvittaessa saadaan. Ja vaikka se valtakunnan pääkaupunki on siellä Konstantinopolissa, niin se kulttuurinen sydän ja identiteetin kannalta olennainen on edelleen se Rooma ja Rooman kaupunki, Forum Romanum, että ei sitä niin kuin, tämä yhtenäinen valtakunta ei missään vaiheessa tätä Roomaa, niin kuin Rooman kaupunkia ja länttä siis hylkää, mutta 395 kutakuinkin sen Diokletianuksen rajojen mukaan se raja vetästään tuossa, näkyy tuo idän ja lännen jako, ja se on sitten niin kuin nopeasti pyytty. 395 lännellä ei ole taloudellisia resursseja, ei väestöllisiä resursseja. Sanon siitä, että talous pirstoutuu, no se pirstoutuu nimenomaan lännessä pahasti. Sanon siitä, että alueet joutuu heitteille ja niitä ei puolustettu, niin pitää paikallisesti järjestää. Ja se on nimenomaan länsi. Ääriesimerkki 400-luvun alku Britteinsaaret. Legioonat kutsutaan puolustaa pääkaupunkia, ne ei koskaan palaa. Sinne jää roomalaista asutusta, sinne jää siviilihallinto, mutta se vaan niin kuin sulaa ja katoo. 400-luvun tämä Germanian vastaisen rajan niin kuin pettäminen, sitä ei saa tarkalleen tiedä, että mitä siellä niin kuin tarkalleen tulee, mutta niin kuin tapahtuu, mutta tiedetään kyllä, että ketä sitä rajan tulee. Mutta tosiaan keskusvallan kyvyttömyys sitten puolustaa niitä rajoja, tämmöinen vähittäinen barbarisoituminen, barbarikansojen asettuminen Rooman valtakunnan alueelle, taas semmoinen, että lorotellaan lämpimikseen housuun ja lämmittää, mikä lämmittää. No sen jälkeen meillä on niitä barbareja molemmin puolen rajaa. Ja sitten tämä tämmöinen, että kun talouden pohja rapautuu, niin verotetaan lisää. Kun sotilaita ei ole saatavilla pakkoa täyttää, Rooman armeijan koulutustaso myöskin romahtaa, ja sitten tällainen niin kuin sotilaallinen ylivertaisuus, niin se niin kuin sulaa. Roomahan oli Pax Romana aikaan niin kuin teknisesti ja koulutukselta ihan ylivertainen niin kuin kaikkiin vihollisiin nähden. Rooma heikkenee, muut oppii sitä Rooman sodankäynnistä tai kehittää sitten omaansa, ja siinäpä se ylivalta sitten niin kuin alkaa olla, ja se 400-luvun hommahan on vaan niin kuin viimeistely. 410 Rooma ryöstetään, dramaattinen maalaus. Todellisuudessa tämä ensimmäinen ryöstö oli aika siisti. Ei mitään laajoja massamurhia, ihan vain arvotavaraa mukaan ja tämmöinen vallanosoitus ja näin, mutta ne myöhemmät Rooman ryöstöt oli sitten tuhoisampia. 476 tuossa tämmöinen tulkinta siitä Romulus Augustuksen vallasta luopumisesta, mutta siis tämä Rooman kaupungin romahdus on raju. Silloin kun Konstantinus valtaan nousee, siirtää pääkaupunki Bysantionin kaupunkiin, niin Roomassa on arveltu, että se on vielä se 1 miljoonaa asukasta suurin piirtein. Pax Romana huippulukemia niin luokkaa, toki näihin pitää aina suhtautua varauksella,
Mutta sitten kun me mennään sinne 400-luvun puoleen väliin ja sen jälkeen, niin alle 100 000 puhutaan. Toki jotkut on esittänyt vähän isompia, 200 000kin näin, mutta oli miten oli, niin verrattain lyhyessä ajassa väkiluku putoaa Rooman kaupungissa jopa 90%. Ja 476 Odovacar kruunattaa itsensä Italian kuninkaaksi, ei Rooman keisariksi, ei läntisen Rooman keisariksi, vaan Italian kuninkaaksi. Ja siihen sai sitten tämä Rooman taru loppu. Olisiko kysymyksiä? Vähän meni pitkäksi alkuselluksen takia osalta. Joo. Semmoista, kun historiatutkimus on keskittynyt aika paljon niihin syihin, näivettyjä. On keskitytty niihin syihin, että ylipäätänsä Rooma pystyy pakettamaan kasassa mukana. Joo, on sitä vahvuutta niin kuin tutkittu aika paljonkin. Kyllä, mutta se on sellainen, että siinä on taas se on siihen voi lyhyesti vastata. Että siellä on todella paljon tekijöitä. Sanotaan, että roomalaiset onnistuivat aika monessa asiassa, missä muut vallottajat epäonnistuivat. Se kansalaisuusjärjestelmä oli yksi niistä, että Rooma pystyi ottamaan mukaan porukkaa. Nämä muut valtiothan pääsääntöisesti Välimeren piirissä oli ollut tämmöisiä etnisiä valtioita, tai siellä oli se etninen yläluokka ainakin näillä foinikialaistaustaisilla, niin roomalaisilla ei tällaista ollut. Se oli yksi. Ja omalla aikaa pitkään ylivertainen armeija ja tämän tyyppisiä seikkoja. Mutta siinä on paljon tekijöitä. Ja Rooman vahvuudet rakentui siinä ajan kanssa, että se Roomahan siirtyy aika pitkällä aikavälillä siihen suurvalta-asemaan. Sekin on, jos otetaan se läntisen Välimeren piirin voimavaltio 200-luvun alku ennen ajanlaskun alkua, niin se on kuitenkin lähes ajanlaskun alku, kun sitten egyptiläiset lyövään Kleopatran valtakunta, viimeinen Ptolemaios, jos dynastian hallitsija syrjäytetään, niin se suurvallaksi nousukin on semmoinen, jos siitä otetaan ne Augustusta edeltävästä ajasta ja sitten nämä foinikialaisia tai karthagolaisia vastaan sodettu, niin sekin nousukin on sen 250 vuotta vähän yli aikakausi. Ja sitä taas edeltää hyvin verrattain rauhallinen nousu siellä Italian alueella. Että Roomalla on vähän semmoinen nälkäkasvaa syödessä valloitus siinä myöskin. Ja siihen se koko ajan sopeutuu uudella tavalla siihen muuttuvaan tilanteeseen. Sitten se nimenomaan, että se valtakunta lopussa kasvaa niin nopeasti, niin se on yksi syy, miksi se tasavaltainen järjestelmä kriisiytyy. Silloinhan Roomassa voinut myöskin kaatua niin sisäisiin kahnauksiin ja syntyy keisarikunta. Sillä on iso joukko niitä vahvuuksia. Se voisi olla itse asiassa joku luennon aihekin ihan, että miksi Rooma oli niin vahva kuin oli, miksi se suurvalta-aika kesti kuitenkin yli 500 vuotta ja miksi valtakunta, jos myyttisiä perustamisrajoja halutaan uskoa, niin 1200 vuotta kesti valtakuntakin ja kaupunkivaltiosta 476 on kuitenkin noin 1000 vuotta. Muita kysymyksiä? Okei, eikä siinä sitten kiitoksia mielenkiinnosta ja näin lokakuussa on sitten seuraava pätkä luvassa. Kiitos.